Projektin ensimmäisessä osassa tutkittiin Helmakotelon ruostevaurioiden laajuutta. Aina sitä kuvittelee, että laitetaan vain tuohon pieni paikka. Hei. Koko Helman alaosa menee uusiksi. Myös rälläkke hajosi. Heti alkumetreillä. Eihän ilman vastoinkäymisiä synny kunnon sankaritarinaa. Nyt oli uusi rälläkkä hankittu ja oli kiva leikellä Helmakoteloa auki. Alkuperäinen pelti on tosi ohutta. Varmaan jotain 0,5. Ihan paperia oli koko pala. Ei paljon kotelosuojat näy. Vaikka suihkutin vaikka kuin helvetisti. Voiko tämä muka olla kantava rakenne? Sitten löytyi lisää multaa ja hiekkaa syvemmältä kotelosta. Nyt oli helpompi putsailla moskaa pois, kun Helma oli auki leikattu. Oli parempi saada pois kaikki moska. Siinä menikin melkein koko päivä. Kotelosuojaa on ihan turha suihkutella parin sentin multakerroksen päälle. Leikkelin kuitenkin korjauspalaa jo valmiiksi. Nurkista löytyi 0,75 millistä peltiä. Se on varmasti ihan sopivaan tähän kohteeseen. Ja sovittelin sitä paikalleen. En edes yrittänyt tehdä päittäyssaumalla, koska peltti on näin ohutta. Eli korjauspala on hieman reikää suurempi. Sitten tuli muita kiireitä. Meni muutama päivä ihan muissa hommissa. Koitti marraskuu. Ja tuli talvi.
oli rakennettava puliukon maja remontin suojaksi. Kun puhutaan Pohjolan tallista, se kaiketi tarkoittaa, että hommia tehdään taivasalla. Näinhän ne hommat on perinteisesti tehty Suomessa. Mutta puliukko haluaa luksusta ja rakentaa itselleen sviitin. Korjauspalaan porasin samanlaiset reijät kuin alkuperäisessäkin, että pystyy vuosittain puhdistamaan moskat pois helman sisältä. Mistä ihmeestä sitä siunaantuu sinne sisälle niin paljon? Maalasin korjauspellin sisäpuolen sinkkimaalilla, mutta maali ei kuivunut tallissa, jossa on yhtä kylmä kuin ulkona. Kuivumista piti auttaa valopetrolilämpärillä. Sitten satoi lisää lunta. Viimein päästiin hitsaamaan. Tämä ei ole mikään opetusvideo. Jos minä teen asioita näin, se ei tarkoita, että sinunkin kannattaa tehdä samoin. En ole oikeasti mikään peltiseppä. Olen vain hyvä imitoimaan. Jos haluat nähdä taitavia peltiseppiä, niin sinun on syytä vaihtaa kanavaa. YouTubessa on useita erittäin taitavia harrastajia. Hitsattaessa on palovaara aina läsnä. Siksi oli hyvä tehdä tämä homma ulkona. Jos auto on pukeilla tallissa ja syttyy palamaan, niin tulee pikkasen kiire saada se pyörilleen ja ulos tallista. Hitsauksen aikana oli koko ajan paineilmapistooli valmiina helmakotelon reijässä puhaltamaan liekit sammuksiin. Muutaman kerran alkoikin kuulumaan epäilyttävää rapinaa kotelon sisältä, jos hitsasi vähänkin pidempään. Koska hitsattava pelti oli niin ohutta, niin oletin, että pitää hitsata pienellä virralla ja langan syötöllä, ettei pala puhki. Lankana oli 0,6 milliä ja kaasuna hiilidioksidi. Kuitenkin hitsauksesta syntyi vain isoja roikkuvia pallukoita. Kun en ole hitsauksen ammattilainen, niin mennään yrityksen ja erehdyksen kautta. Joka tapauksessa tulkitsin, että tarvitaan lisää virtaa, että hitsi sulaa syvemmälle. Hitsaajat kun tykkää penetraatiosta. Ja johan rupesi näyttää paremmalta. Jää vähemmän rälläköitävää. Sitten kävi niin, että otsalampu pimeni ja piti käyttää kohteen valaisuun LED-työvalaisinta. Yllättäen Motonetista hankkimani Telvinin automaattisesti tummeneva maski ei tykännyt tuosta työvalosta. Maski tummeni jo pelkästä työvalosta. Hitsaamisesta ei tullut enää mitään. Heti kun laskit maskin alas, niin pimeäksi meni. Mitään et nähnyt. Onko nämä automaattimaskit oikeasti näin huonoja? Mulla oli varastossa vanha perinteinen maski, mutta siinä olikin tummennuslasi mennyt rikki. Piti lähteä kotiin ruokkimaan nuorisoa. Siinä oli sellainen pätkä. Huipputarkoissa tutkimuksissani olen havainnut, että tällä kanavalla on tykkäämiset lisääntyneet. Ja joku on vielä tilannutkin kanavan. Enkö minä nimenomaan sanonut, että ei painella niitä tykkäysnappuloita siellä? Menkää muualle tykkäilemään. Tykkäile vaikka lähimmäisistäsi, tai naapurin traktorista, tai itsestäsi.